Volo-uppi-videota pukkaa. Mä aikaisemmin ilmoitin siitä, että mä otan tämän 500 gigasen levyn vielä käyttöön sit kuitenkin tähän Samsungin läppäriin, mihin mä laitoin viimeksi SSD-levyn. Niin nyt postista sitten tuli, tai Kiinasta itse asiassa, niin tuli sitten tämä kotelo, joka laitetaan tuohon CD-ROM kautta DVD kautta Blu-ray, mikä nyt ikinä onkaan. Tästä taitaa olla DVD-niveis, mutta tämä tulee siihen paikalle. Ja tänne sisälle tulee sitten kova levy, niin me saadaan lisää tallennustilaa sitten tähän koneeseen. Eka homma on tietenkin se, että me otetaan irti toi täällä oleva toi optinen asema. Niinhän mun olisi pitänyt sanoa. Eli toi levy tosta pois ja sitten ruuvataan optisen aseman kiinnitysruuvi kiinni. Tai siis auki. Se lähti noin. Siinä on nyt sitten, tässä on, tää ilmeisesti on ihan DVD, tää mikä ihmeellinen. Onks tää edes December 2012, että kyllä tää on DVD. Joo, melko varmasti. Sitten me katsotaan, että sopiiks tää, miten tää nyt sopii tänne, meneekö se näin päin. Katsotaan, no, että missä noi liittimet tuo sisällä on. Miten päin ne on ja niin päin pois. Ne on noin. Sitten se tarkoittaa sitä, että tämä asema pitää laittaa tänne näin päin. Mutta joo, kyllä se sinne niin menee. Mutta laitetaan siihen nyt toi kova levy kiinni. Ennen mitään muuta. Se menee ihan tähän. Sujautetaan tonne ja sitten siinä on noin 100 liittimet, niin me saadaan ne. Noin, se on nyt siellä kiinni. Tässä nyt näytetään, että miten tämä asennetaan tänne näin, että se ei mitään ihmeellistä vaadi. Mutta tämän mukana tuli tämmönen pieni ruuvari. Ja täällä sivuissa on sitten ruuvipaikat. Ja niissä on valmiina ruuvit, mutta ne on vähän erilaisia ruuveja. Ne on tämmöisiä, mitä ei kuulu ottaa irti ollenkaan, että ne on täällä vapaana. Niin sitten ne kääntyy tonne kovalevyn ruuvipaikkaan, että se on niinku just sopiva, eikä melkein sopivassa kohtaa. Et saadaan toi kovalevy pysymään tuolla, koska nyt me joudutaan laittaa se ikään kuin nurin päin, niin se ei pääse sit tippumaan sieltä. Tosta näkyy se ruuvi vähän paremmin, että se on tommonen niinku, ja se on ihan tavallinen ristipää sit kuitenkin, mutta siinä ei ole noita ruuveille tyypillisiä reunoja. Kyllä siellä nyt pysyy. Ja sitten tää vaan sujautetaan tänne sisälle. Sen liittimiin pitäisi mennä. Mutta tää ei nyt ylety tänne niin pitkälle kuin tää alkuperäinen, että siitä puuttuu tää ruuvi. Mutta se nyt ei hirveästi haittaa sitä. Et kyllä mä uskon, että tää tässä pysyy, ettei se hirveän herkästi sieltä lähde tippuu kyllä. Se, mikä tässä nyt menee vähän huonosti, tai no huonosti, mutta tässä on tämä train, tämä niinku kotelo-osuus, mikä tämä nyt on tämmöinen. Nives päällinen, niin tässä tuli mukana nyt sitten tämän muotoinen, tämmöinen perinteisempi. Mä katsoin, että voisiko nämä, mutta nämä ei kyllä sovi mitenkään. Että jos mä irrotan sen, niin mä en saa sitä kyllä tähän vehkeeseen kiinni. Tai jos meneekin, niin se menee väärin päin. Mä nyt vaan tökkään tämän nyt sitten tohon kiinni. Onko se sit näin päin? Ettei se nyt ihan tommonen pelti vaan oo, mutta kyllähän tää nyt vähän rumaksi jää, mut se ei haittaa mitään. Mua ei kiinnosta miltä kone näyttää. Kunhan se toimii, niin se on hyvä. Ja se haluukin, että me laitetaan tämä ennen. Tässä on semmonen, täällä on tämmönen pieni, en tiedä miten se näkyy, mutta tää on tämmönen pieni lovi, mihin me voidaan laittaa just vaikka tää ruuvari, niin me voidaan vetää tää täältä pois. Ja me saadaan tää. Nyt meneekin vähän jännäksi, että saaks mä tätä tonne mahtuu, koska tässä on tämmönen pieni tämmönen systeemi, niin kyllähän mä sen. Ei mulla ole sitä mikään pakko sinne saada, mut
Olisihan se kiva, että olisi tommonen tossa. Mä vähän taitan. Ei se kyllä nyt olisi menossa siihen ton muovin takia, mikä tässä kotelos on. Mä jätän sen pois. Ei se haittaa mua, että se on tommonen noin, mutta se nyt se toimii. Se on pääasia. Ja sit kokeillaan laittaa tää päälle. Me ei nyt käytä tätä. Ei sitä mitään kai hyödykkää. Tai en mä tiedä, olisiko täällä joku ledi. Siellä saattaa olla joku latausledi, että se olisi ollut hienompi sit, kun se tulee tosta omasta ikkunastaan, mutta mitä sille väliä. Ei se ole niin niikseen. No niin, käynnistetään kone. Joo, kyllä siinä ainakin ledi sytty. Niin kuin näkyy, niin siellä on tommonen ledi. Kyllä se näkyy siellä. 500 giganen Hitachin levy näkyy ja kukkuu. Noi. Eli siellä se nyt sit on hienosti. Täältä tähän.